Tervehdin teitä Kirjakamari-ohjelman katsojat. Olemme kansallisessa kirjastossa Oikeassa kirjojen maailmassa. Minä haluaisin kertoa nyky-Suomen kirjallisuudesta, varsinkin fantasiakirjailijasta Ilkka Auerista ja hänen teoksestaan Nicholas North Kalmataran kirous, minun diplomityöstäni. Ilkka Auer on yksi kuuluisimmista suomalaisista fantasiakirjailijoista. Hän on syntynyt vuonna 1966 Suomessa, Porissa. Auer kirjoitti novelleja, jotka sijoittuivat omaan maailmansa ja vuonna 2000 keskittyi lopulta yhden suuremman tarinan kirjoittamiseen. Ensin hän kirjoitti lahjaksi ystävänsä pienelle tyttärelle tarinan, jonka päähenkilö Nonna muistutti tyttöä ja oli samanikäinen kuin hän. Kun kirjoittaja sai hyvää palautetta tarinastaan, hän päätti lähettää sen kustantamoille. Sillä tavalla ilmestyi ensimmäinen osa Lumen ja Jaanmaa kirjasarjasta, romaani Sysilouhien sukua. Samana vuonna Auerin Sysilouhien sukua sai Suomen Tolkien seuran kuvastajapalkinnon parhaana suomalaisena fantasiakirjana. Auerin seuraava kirja on tehty yhteistyössä elokuvaohjaaja Antti Jokisen kanssa. Nicholas North-sarjan ensimmäinen osa Kalmataran kirous ilmestyi vuonna 2013. Myös haluan mainita, että minun diplomityö on omistettu Ilkka Auerin fantasiaromaanille Kalmataran kirous. Nicholas North fantasiateoksessaan Auer ottaa innoituksensa mytologiasta, suomalaisten legendoista, Kalevala-eepoksesta ja täyttää omaa maailmansa yliluonnollisilla otoksilla, olennoilla ja maagisilla esineillä. Hänen hahmonsa muistuttavat ihmisiä, heillä on erilaisia luonnonpiirteitä ja tunteita. Kaikki tämä tekee hänen teoksensa jännittäväksi ja mieleenpainuvaksi. Hän kuvailee maailmaa ja hahmoa niin tarkasti ja todellisesti, että lukija uskoo tämän maailman ja hahmojen olemassaoloon. Kirjailija avaa lukijoille rajatonta kaunista maailmaa mielikuvituksen avulla ja näyttää sen maailman asukkaiden elämää ja seikkailuja. Hänen teoksensa on tarina fantasiamaailman asukkaiden kasvusta, onnettomuudesta, rohkeudesta, rakkaudesta ja ystävyydestä. Romaani Nicholas North Kalmataran kirous pohjautuu elokuvaohjaajan Antti Jokisen elokuva Nicholas North The Curse of the Hellion käsikirjoitukseen. Elokuva piti tehdä Lapissa ja filmin päätähtänä oli brittiläis-yhdysvaltalainen näyttelijä Julianne Moore, mutta valitettavasti tuotanto ei ole edennyt. Nicholas North Kalmataran kirous on tarina, joka kertoo, miten rosvopoika kehittyy koko maailman sankariksi. Diplomityön varsinaisessa osassa minä olen käsitellyt tätä teosta. Minä olen tarkastellut teoksen maailmaa ja esittelen kirjailijan käyttämiä fantasiapiirteitä. Auerin fantasiamaailma kuuluu korkeaan fantasiaan, jonka kaikki piirteet näkyvät Nicholas North-kirjassa. Edelleen minä tulen siihen johtopäätökseen, että teoksessa Auer kuvaa kahta maailmaa. Tämän puolesta, johon kuuluu päähahmojen asuinpaikka Kalevala ja Pohjola, ja tuon puolista maailmaa, jossa sijaitsee kadotus ja tuonela, pahan voiman ja kuolleiden maailmaa. Näiden kuvaaminen on teoksen erikoinen piirre, joka on sidoksissa mytologiaan. Toisaalta tämä kuvailu on itse Auerin keksintö, ja se poikkeaa perinteestä. Myös teoksen omituinen piirre on siinä, että kerronta vaihtuu. Auer käyttää minä sekä hän muotoa. Sen juoni on tyypillinen fantasiakirjallisuudelle. Se perustuu päähahmon kasvutarinaan. Auer kertoi, että teoksen pääteemana on moderni aihe, nuoren kasvaaminen ja itsensä löytäminen. Teoksessa kuvataan, millä tavalla pienestä pojasta tulee sankari. Hän taistelee pahaa voimaa vastaan, pelastaa koko maailman. Tekstissä näkyy päähahmon kehittyminen kokemuksen kautta.
Minä olen Nikolas. Olen vasta 10 suvan ikäinen ja soturia paljon lyhyempi. Silmäni ovat siniset kuin pohjoinen jäätikko. Niitä on sanottu lempeiksi, mutta uhmakkaiksi. Huuleni valuu verta. Ei paljon, mutta juuri sen verran, että maistan raudan maun. Makaan liialta haisevassa kellarissa, jonka seinämät ovat kylmää kiveä, niin kylmää, että se polttaa nahkaremmella seinään kiinni sidottujen rainetteni ihoa. Olen valveilla, mutta pidän silmiäni kiinni, sillä päähäni on pujotettu kärkeä säkki, jonka on sidottu kireästi köydellä kaulani ympärille. Jos avasin silmäni, näkisin vain hennon valojuovan, joka siiloutuu luokseni ilmestyneestä herättäjästä, olioista, joka muistuttaa myrskyllistä yöperhosta ja keijuja. Yleensä herättäjä suojaa ja turvaa hyvien ihmisen unta, mutta ei tällä kertaa. Ei minua. Auerin teos on erikoinen siinä, että kirjailija muuttaa lukijan käsityksen reaalimaailmasta. Hänen fantasiamaailmansa jännittää lukijoita, jotka mielikuvituksen avulla siirtyvät fantasiamaailmaan, seuraavat teoksen tapahtumia ja kirjan lopussa heidän käsityksensä reaalimaailmasta muuttuu. He alkoivat kiinnittää huomiota niihin asioihin, jotka ovat todellisesti tärkeä elämässä, kuten ystävyys, rohkeus, rakkaus, ja alkoivat arvostaa elämäänsä.